Terve! Laitetaanpas tämmönen pikapäivitys, kun ei tullut kuvailtua kohta 2 vuoteen minkäännäköistä. Tässä on ollut kaikennäköistä pientä hommaa, hirsihommaa ja venehommaa. Ja täällä on alkamassa tällä verstaassa kaikennäköistä pieniä projekteja. Niin jos näitä vähän tässä kuvailis, niin jos ihmisiä kiinnostaa, niin voi näistä vähän kertoa veneen teosta ynnä muusta. Eli tässä nyt olisi penkkipiirustuksista 6,5 metriä pitkä veneen runko. Tämmönen olisi tarkoitus ensi kesäksi saada jonkunnäköiseen kuntoon. Tästä voisi vähän kuvailla ja kertoa sitten enemmänkin, jos ihmisiä kiinnostaa, niin laitetaan tästä vähän lisätietoa sitten, kun päästään eteenpäin.